niin, tekaasin siinä vähän pientä kevyehköä iltapalaa ja päästään testailemaan sitten sitä kipusinaappia. No nakit on HK Aiton niitä silijuusto, eikö jala, juusto jalaapeina Juusto -jalapeina, joo. Sitten muutama kalapuikko ja ranskan perunoita. Mutta minä pataan tuohon lautaselle ja siirrymme tonne pöydän ääreen. Siinähän sitä on annos. Tuo on totta. missä on Amerikan, taffeli Amerikan dippi sekaan laitettuna. Ja pikkusen tuota, valkosipuli jauhetta. Joo. Sitten maistellaanpa tätä nyt ensin savuhovin kipuusinaa ja katto, niin täällä ei ollut tuota sinettiä. Sinettiä ei ollut tässä, mutta tuota niin. Otetaanpa lusiikka ja maistellaan ihan tätä pelkästään tätä sinappia, mille tämä maistuu. Tuommoista Vähän rakeisen näköistä. Rakeisen näköistä tämä on. Tommosta. Mutta maistellaanpa. Tämä on niinku kauhean jauhosta. Semmosta No onhan tässä poltettakin kyllä, mutta... Kauhean makia. Tai semmoista. Aika mukava polte. Aika mukava polte tässä on kyllä. Mutta tämä? Kai kuuluu olla aika jau jauhomaista. Tai semmoista niinku. tätä sekootellakin. Onnapa tuohon jalapeno, juuston nakkiva vai mikä tämä nyt on Joku semmonenhan tämä oli. Muistellaanpa siitä nakkia. Tuo vähän häiritsee tuo rakenne. Niin kuin jotain jauhoa tosiaan tuossa. Mitä tässä on? Vesi, sinappi, jauhe, vetikka, suola, nakajologia 0,9 prosenttia. Kurkuma juuri. Säilyntäaine. Mukava poltti tässä on, mutta tuo rakenne on kyllä aika mielenkiintoinen tässä, että, että, että tulisuole voisi antaa. Kyllä mukava tulisuus. Tulisuole voisi antaa joku 4-5. Mukavan tulinen ei liian. Liikatoninen, mutta tuo rakenne itsessään sitten niin on vähän semmoinen, en tiedä. rakenteelle voisi antaa jonkun 2,5-5. Joo, hyvä tämä kermovillidippi tässä. tässä näin. Joo. No ainakin on tullut testattua aikaisemminkin. Että täytyy testata tässä joku päivä. Mulla on ne ne uutus, mikä Bayerilainen, Niin täytyy nekin tuota syödä tässä joku päivä pois. Mutta makkara kyllä ihan, tai näihin nakkeihin ihan hyvin passaa tuo, tuo sinappi. Sinappia näin. Että rakenne vaan on vähän. Rakenne on huono. Joo. <coughs> mutta niin, eipä tässä ihmeempiä. Jatkan syömistä, mutta tää tosiaan savuhuvin kipuusinaappi. Tuli suvelle. Niin kuin tuossa lukee, riittävän tulinen sinaappi. On ihan mukavan tulinen. Sille tosiaan 4 kautta 5 ja maku ja tuo rakenne itsessään sitten, niin annetaanpa sille 2 kautta 5. Mutta niin, kyllä tämä käytettyä tulee, ei siitä. siinä mitään. Joo, näetkö syömistä ja, syömistä ja näin, niin palaamme asiaan. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.